ihan tykkipeli, hei. Kato, mulla on tässä vauhtiviivat. Se on heti instant 20 hepoa, saatana. Oho, se kone helvetti. Kolmospuhaltimen kautta vittu venttiilikopan läpitte. Jumalauta, siis kyllä saataa kovimmakki rallikuskit kalpeen. Kato, kun kiihtyy. Jumalauta, ei voisi niinku automaattista enempää tehoa ja epiäkään. Ja vittu talla pohjassa, jumalauta. Nyt tietää, miksi tässä on niskatu, et helvetti soiko. Nykii siihen malli. Oi. Ei saataa vaan niinku nopeammaksi enää auto mennä. Oi, huomasitko vittu vaihtu, saataa meniks pelettivaihde silmää. Kato. Oi vittu, heti on 1000 mailia saataa mittareissa. Siis, jumalauta. Tällaista mä oon aina halunnut.